Mun mielestä olisi ollut siistiä olla niin kuin Finland's freestyle queen, silleen niin kuin se nainen, se mimmi, joka teki sen, se joka oli alussa ihan huono, mutta siitä vaan tuli tosi hyvä ja se ei lopettanut koskaan, vaikka sitä sätittiin matkan varrella ja vaikka se koitettiin ampua alas. 29-vuotias helsinkiläinen Sanna Laine unelmoi monipuolisesta urasta esiintyjänä ja freestyle rap-artistina. Esiintymistä rakastava ja teatteria harrastanut Laine päätyi kuitenkin monien polkujen kautta opiskelemaan fysioterapeutiksi. Haave esiintyjyydestä jäi silti kytemään. Ja pitkän pohdinnan jälkeen Laine päätti tähdätä täysillä kohti alkuperäisiä unelmiaan. Mulla jotenkin aina kyti jossain sisimmissä se, että tää ei ole kumminkaan se ihan pyhä ykkönen, mitä haluaa tehdä. Ja ne fyssärivuodethan mä sitten tein improvisaatioteatteria, et en mä niinku sitä tekemistä lopettanut missään vaiheessa. Matkaan tuli karaoke ja matkaan tuli laulutunnit ja tuossa vuosi sitten 2020 keväällä mulla iski sit toisen loppuunpalamisen jälkeen se, että mun pitää miettiä mitä mä teen mun elämällä. Ja se ikään kuin niinku pisti mut siihen tilanteeseen, että sitten lopulta irtisanouduin työstä, joka ei ollut mun juttu. Tai se mun, se ykkösjuttu. Improvisaatioteatterin tekeminen herätti Laineen kiinnostuksen freestyle-räppiin. Freestylaus tarkoittaa räppiä, joka syntyy esitystilanteessa improvisoiden. Yleisiä ovat kahden räppärin battlet, joissa kilpaillaan riimittelytaidoista herjaten vastustajaa. Lainetta lajissa kiehtoo arvaamattomuus ja hän haluaa myös uudistaa kenttää. Freestyle-räppihän tarkoittaa, tai freestyle tarkoittaa vapaata tyyliä, ja vapaa tyyli tarkoittaa, että se voi olla mitä vaan. Improvisaatio voi olla mitä vaan. Niin mä haluaisin niinku tuoda tähän skeneen lisäksi, en tilalle, vaan todellakin niinku lisäksi, että mitä jos me räpättäis positiivisuuksista, mitä jos me räpättäis rakkaudesta, kehuista. Mun haaveena myöskin olisi saada tai rohkaista toiminnallani myös naisia ja muun sukupuolisia kentälle. Laine kokee, ettei esiintyjänä voi olla koskaan valmis. Peloista ja häpeästä huolimatta hän on päättänyt jatkaa eteenpäin. Joskus tuntuu, että 95% tämä kaikki on niin kuin omien päänsisäisten demoneiden kanssa painimista ja 5% on sitä itse treeniä. Oman unelman ääneen myöntäminen on, niin kuin, se on helpottavaa, se on ihanaa, se on vapauttavaa, mutta samaan aikaan siihen sisältyy se pelko ja jännitys, että mitä jos mut tuomitaan ja mitä jos joku nauraa mulle ja mitä jos tämä ei koskaan toteudu ja sit mä oon kumminkin sanonut näin. Pahimpia pelkoja on myös käynyt matkan varrella jo toteen. Mustahan tehtiin siis käytännössä pari semmoista niin kuin pilavideota, dissausvideota niin kuin yhteen isoon sosiaalisen median kanavaan ja siinä käytännössä dumattiin niin kuin kokonaan. Niin olihan se aika semmoinen, että mitä hemmettiä, että miksi ihmisistä tehdään tällaista ja se, että kun itse joutui tommosen kohteeksi, niin totta kai se herätti ison häpeän ja semmoisen niin kuin epäreiluuden tunteen ja samaan aikaan niin kuin semmoisen, että onko tässä enää mitään järkeä, että pitääkö mut nyt vaan lopettaa kaikki. Ja sitten jotenkin toi, että miten rajuksi se dissaaminen ja kiusaaminen voi jollain somealustalla mennä, niin se on ihan todella hirveetä. Pahimmillaan se fiilis meni siihen, että mä en enää halua jatkaa, että mä en halua poistua mun kotoa, mä haluan vaan niin kuin vajota maan alle. Laine selviytyi koettelemuksistaan ystävien tuella ja päätti jatkaa ikävistä kokemuksista huolimatta. Tulevaisuudessa häntä sytyttää myös muiden nostattaminen. Se häpeä, mitä kuulee, niin on se, että ihmiset esimerkiksi niillä saattaa olla unelmia, että mä haluaisin räppää tai freestylaa. Etenkin naisten keskuudessa tätä on kuullut tosi paljon, että on ollut monta vuotta kaapissa. Niin mä haluan jotenkin tietyllä tapaa kapinoida sitä vastaan, että mä tiedän, että mä oon alussa ja mä tiedän, että mulla on vielä paljon opettavaa, mutta en varmana mene kaappiin. Et en varmana niin kuin mene, vaikka mitä sanoisitte, niin mä teen tällaisena kuin mä oon. Ja sit jonain päivänä, jos mä tätä jatkan vielä pitkälle, niin musta ei voi kuin tulla hyvä, jos mä vaan niin kuin jatkan tekemistä ja treeniä.
Ja mä ehkä nimenomaan haluaisin toiminnallani tulevaisuudessa rohkaista ihmisiä aloittamaan silloin, kun ei ole valmis. Koska se, että me kuullaan tosi monesti vaikka kaikissa laulukilpailuissa ja tämmöisissä niin kuin kuullaan menestystarinoita ja voiton tarinoita ja minkä takia odottaa se 5 tai 10 vuotta kaapissa, että mä en kehtaa tulla ulos, koska se pahin pelko on, että mitä muut ajattelee. Et yleensä se pahin on aina, että jos meillä olisi semmoinen yhteiskunta, että kaikki vaan tukisi toisia aina ja kukaan ei tuomitsisi ja ei olisi nettikommentointia, ei olisi nettikiusaamista, ei olisi pelkoa tulla naurunalaiseksi tai dumatuksi, niin varmaan kaikki tekisi silleen, että ihan sama, onks mä kesken vai en, mä vaan mee ja teen ja yritän. Et rohkeus ei ole sitä, että sä et pelkää mitään ja sä et jännitä koskaan, vaan se on sitä, että sä teet vaikka sua jännittää, sä teet vaikka sua pelottaa. Päivettyy, niin minä on se, kun auringos päivettyy. Haluun inspiroida täällä ihmisiä. Ehkä ne mimmit munlaiset voi heittää freestyliin. Imaan, et kukaan enää omaa pelkoaan ei nää. Me annetaan yhdessä demoneille selkää.